Heippa heippa, hyvää huomenta jälleen täältä naurattavasta elämästä. Täällä ollaan tosi naurutunnelmissa, kuten huomaatte kuvastakin. Tervetuloa tähän meidän hienoon aamute-hetkeen tähtivieraiden kanssa. Ja tänään meillä on naurujoogakouluttaja Essi Tolonen täällä. Essi on mulle tosi tuttu, koska hän on kouluttanut minut naurujoogaohjaajaksi. Ja sitten täällä on tietenkin Laura. Laura ja minähän olen Tarja, että heippa vaan. Ja tänään siis puhutaan naurujoogasta. Vai mitä, Essi? No puhutaan, ja puhutaan vähän sivustakin ja vierestä. Ja puhutaan kaikkea mahdollista. Joka puolelta. Ja mutta joo. Mutta otetaan se nauru, joka ainakin pyritään pysymään siinä fokuksessa. Joo. Joo, koska se on nimenomaan sellainen asia, jota Suomi kaipaa nyt. Mun niin, mielestä. Treeniä. Et nyt on nauru ollut hukassa aika kiitettävän pitkää aikaa, ja nyt päästetään naurut oikein kunnolla valloilleen. Pitäisikö ottaa tähän alkuun joku nauruharjoitus? Hei, otettaisiko pienet naurut tähän nyt heti kättelyssä? Silleen niin kuin. No otetaan. Mitä, haluatko ehdottaa jotain vai vedänkö tämän? Ihan randomina nyt vaan. Ihan naurua. Mä haluan laittaa nämä rillit vähän. Mä näen sehän paremmin. Hei Essi, mä haluaisin sinulta kysyä ensimmäisenä, että mistä sä sait alun perin idean lähteä kouluttautumaan niin kuin naurujoogaan? Siitähän on nyt jo aikaa ihan kiitettävästi. No joo, 18 vuotta tuli nyt sitten siitä mun ensimmäisestä omasta koulutuksesta, kun on ollut siellä siis telkkarista. Että nykyään ei tule katsottua telkkaria, mutta silloin tuli. Ja siellä oli yhtenä dokumentin kylkiäisenä, niin oli näistä intialaisista naururyhmistä. Ja sitten kun mä näin sen dokkarin, niin mähän oli heti, siis mua oikeasti niin kuin voisi sanoa, että ei edes niin kuin tuntunut siltä, vaan siis varmaan loksahti oikeasti suusilla niin kuin ammolle, että niin kuin, että mitä hittoa, niin kuin, että mikä juttu toi on ja niin kuin missä tommosia on. Ja tajusin, että okei, Intiassa, niin että no on hiukan kaukana, että ei pääse niin kuin heti silleen käydä tsekkaamassa. Ja en omistanut tietokonetta siinä vaiheessa vielä, niin en jotenkin lähtenyt sitä tietoa niin kuin hakemaan. Mutta se telkkari oli omalla tavallaan se ensimmäinen kosketus. Ja muistan sen jopa sen harjoituksen, mitä he tekivät. Siinä oli iso ryhmä ja sitten silleen jotenkin, ei ne ollut käsistä kiinni, mutta kaikki vaan meni sillä yhteen ja nauroi. Ja sitten mä olin vaan, what? Että se vei niin kuin saman tein. Mä ajattelin vaan, että toi on niin hullun hauskaa näköistä hommaa, että siis, mitä toi on. Että kyllä se niin kuin jäi heti kytämään sinne. Joo. Ja lähdikö sä sitten siitä sitten niin kuin Intiaan? Niin, pakkasin laukut ja sitten soitin Finskille, että onko joku lento. Mä oon nyt lähdössä. Siis kyllä mulla oikeasti, siis valehtelematta ihan oikeasti, mulla oli jopa semmoinen tietko ajatus, että mä vaan lähden sinne ja sitten mä vaan sillä, anteeksi, missä niitä naururyhmiä on. Että siis jopa, joo, siis tällainen niin kuin ihan utopinen ajatus kävi päässä. Mutta sitten meni joku, sanotaan vuoden verran, noin suurin piirtein, mä oon sitä yrittänyt miettiä, mitähän se aika oli, mutta että sanotaan, että noin pyöreästi vuosi, niin sitten mä näin taas yhden dokkarin, jonka kylkiäisenä oli näistä naururyhmistä. Ja sitten se oli semmoinen, niin kuin, että ai no taas tämä sama porukka, ja okei, okay, ja intialainen, ja lääkäri, ja okei, okay, ja mikä juttu tämä on. Ja sitten jotenkin ne ei kumminkaan, tai siis mä en tiedä, oliko mä niin huumassa, että mä en niin kuin kuullut enkä nähnyt muuta kuin vaan jotenkin sen kuvan, missä ne nauraa, niin mä en saanut sitä ideaa silloin siitä, että se on naurujooga. Että puhuttiin vaikka tämmöistä intialaista naururyhmistä.
Ja tota, mutta sitten kun mä lähdin tosiaan sen, silloin mulla oli sitten se tietokonekin, niin mä lähdin ihan suoraan katsomaan tietoa ja etin, niinku, etin vaan, niinku, että naururyhmät ja niinku näin. Ja sitten sieltä pompsahti, että naurujooga. Ja sitten mä olin vaan, että okei, että nyt osuin oikeaan. Ja siitä ei sitten kyllä mennyt enää, kun mä sanoisin, että joku kuukauden päivät suurin piirtein, niin tota, mä sitten löysin itseni sitten Tukholmasta, niin ensimmäisestä tästä koulutuksestani, eli ohjaajakoulutuksesta. Aivan. Ja nauru on pitänyt sinut niin sanotusti hyppysissään koko tämän 18 vuotta. No siis, joo, kyllä, koska mä en olisi ikinä kuvitellut itsestäni. Mä oon jotenkin aina ajatellut, että mä innostun asioista helposti ja sit mä en välttämättä vie niitä niin kuin kauheasti loppuun saakka ja jotenkin näin. Niin, tämä on, kuulkaas, nyt pitänyt hyppysissä sen verran ja mä en niin kuin näe sitä sillä tavalla semmoista loppua edes tälle, että vaikka mä itse jossain vaiheessa en enää ehkä tekisi niin aktiivisesti niin tätä työtä, niin mä voisin kuvitella, että se olisi aina kumminkin osa mun elämää ehdottomasti jollain tavalla. Siis kyllä. Et jotenkin semmoinen, että mä nyt lopetan tämän nauru-uran, niin sitten sillä no sit se on niinku siinä, niinku, että no ei. Että kyllä mä jotenkin niinku näppini pidän siellä naurusoossissa täällä Suomen maassa ihan varmasti niinku hautaan saakka. Ja vielä haudan jälkeen. No vielä kuule, kaikuu sieltä semmoinen tollasen räkätys kuuluu vaan, kun kumpuaa jostakin. Tota, mä muistan vaan, kun siitä nyt on, onko siitä nyt sitten 3 vai 4 vuotta? Kolme vuotta itse asiassa. 3 vuotta aikaa, kun mä oon tullut siihen sun koulutukseen. Ja se on sinänsä aika hauskaa, että kun mä en tiennyt sitä ennen niin naurujookasta niin yhtään mitään. Ja mulla oli jostain syystä, mä en tiedä mistä, niin mulla oli vähän sellainen negatiivinen ajatus naurujookasta. Mm. Ja kun mä tavallaan niin ajauduin vähän niin vahingossa siihen, koska olin järjestämässä yhtä sellaista tapahtumasarjaa, jossa oli yhtenä niin naurujooka, ja sitten mä en löytänytkään siihen ohjaajaa. Ja sitten mä ajattelin, että no hitto, pakko se on... Ja tässä on niin kuin mikään auta. Ja niinpä sitten ajaudun sivuille, naurujooka.fi-sivuille, ja tässä sitä sitten ollaan, että sieltä se homma karkasi käsistä. Pikkasen joo. Se on karannut käsistä. Niin, eikö se ole ihmeellistä? Niin, että jos joku olisi 4 vuotta sitten mulle sanonut, että mä hurahdan niin kuin nauramiseen. Niin kuin, siis silleen, niin kuin, että niin. Mieltä kirjoitat sitten kirjaan kanssa. Niin, tota, mä olisin sanonut, että oi, että älä viitti. Niinpä. Se on hauskaa tämä elämä, miten se oikeasti niin kuin vie. Kyllä. Mukavaa on, paitsi että Laura kanssa tuossa äsken juteltiin, että sitten kun ollaan, kun mä kerroin, että kun mä tein 20 vuotta levyarvostelua, niin sen jälkeen en ole kuunnellut musiikkia. Niin käykö tässä niin, että kun ollaan tarpeeksi naurettu, niin sitten ei voisi vähempää kiinnostaa. Mutta siis sä oot 18 vuotta tehnyt, eikä sulla ole nauru hyytynyt, niin ehkä meilläkin on Lauran kanssa toivoa. No sanotaan nyt näin, että... Sanotaan nyt näin, että mitä tässä nyt ollaan niin kuin 3 vuotta toisiamme tosiaan niin kuin tunnettu, niin voisin kuvitella, että no ei se nyt kyllä teikäläisellä hyydy. Ja Laura, tässä ollaan nyt vaan nähty totta, niin verkon välityksellä ja mitä nyt on lukenut ja ymmärtänyt ja kuullut susta ja katsonut videoita ja niin kuin näin, niin arvioisin tämän saman diagnoosin antaisin, että tuskin hyytyy. Että ei varmaan hyydy. Että sieltä, että mene sinne hautuumaalle sit sinne meikäläistä, niin siellä vaan semmoinen maa pomppii siltä kohdin, missä aina hytkyntä kuuluu ja näkyy. Kyllä. Juu. Joo, mullahan itselläni oli toi, mä oon nähnyt 10 uutisten loppukevennyksenä.
No niin. Vuonna miekka ja kypärä, joskus 2008. Se on ollut varmaan itse asiassa aika alkuaikoina, koska siellä olen ollut, en tosin tiedä, olisiko jostain muustakin ryhmästä tehty sitten, mutta se on ollut, jos sanoisin näin, niin se on ollut 2004. Joo. Itse asiassa, koska 2003 tosiaan aloitin, tai niin kuin näin olin, niin silloin en vielä heti laittanut, mutta vuoden päästä siitä, niin siellä on ollut, 2004 on ollut ainakin kymppiuutisten kevennyksessä, kyllä. No niin, sitten mä oon varmaan sieltä niin kuin ensimmäistä kertaa pongannut naurujoogaa. Okei. Se oli mun ensimmäinen kosketus, mutta sitten siinä on tosissaan 17 vuoden kätti. Niin, tai niin, 16, niin jos ajattelee, että teillä oli se, joo. Niin. Joo, mutta Essi, mikä tavallaan, niinku, mikä on pitänyt sut naurujoogan puolesta puhujana? No, sanotaan näin, että naurujoogka oli, tai siis on henkilökohtaisesti ollut mulle siis niin erittäin tärkeä, koska sen kautta kaikki se, mitä mä olin niin kuin opiskellut ja kurssittanut itteen, niin jotenkin naurujoogasta tuli mulle se ovi. Joku sellainen ovi, minkä kautta mä pystyin niin kuin kanavoimaan kaikkea sitä mun oppimaa, kaikkia improa ja teatteri-ilmaisua ja kaikkia jotenkin ja vuorovaikutusmenetelmiä ja että jotenkin se nauru, joka oli sellainen todella niin kuin sellainen ovi siihen, että sitä kautta mä pääsin niin kuin ilmentämään itseäni. Ja sen takia mä pidän sitä naurujoogaa erittäin tärkeänä ja jotenkin sitä yksinkertaisuutta. Koska, no ehkä mä haluan kertoa tämän tarinan, koska Marja Korhonen, siis edesmennyt näyttelijä, niin mä olin 19-vuotias, kun mä olin Marja Korhosen tämmöisen iloa ilmaisusta kurssilla. Se oli tämmöinen jonkun 90 kerran kokonaisuus, minne me mentiin aina kerran viikossa 1,5 tuntia, voisi sanoa, että riehumaan, pitämään hauskaa. Ja se omalla tavallaan se kokemus, mikä oli, tai minkä mä sain niin kuin siitä Marjan kurssista, niin jollain tavalla heijasteli mulle tätä naurujoogaa. Koska silloin mä muistan, kun mä ajattelin, että tämä on ihan mahtavaa, että täällä on eri ikäiset ihmiset ja eri, voisi sanoa, yhteiskuntaluokista tai eri ammateista myöskin, niin oli porukkaa, että yhtä lailla siellä oli opiskelijaa, kun siellä oli lääkäriä tai rehtoria tai whatever. Siis erilaista porukkaa pistettiin yhteen. Ne oli sinne vapaaehtoisesti tulleet. Ja siellä pidettiin hauskaa ja se olotila oli aina semmoinen niin kuin hyvin voimaantunut ja sellainen, että oli jotenkin vähän ihmeessäkin, että mitä tässä tapahtui, että meni vähän nuutuneena sinne ja sitten tuli sieltä ihan semmoisena intoa piukena pois. Niin tämä Marja Korhosen kurssin kokemus oli mulla siellä taustalla, että jotenkin semmoinen, että miten, että mä haluaisin kans tarjota ihmisille tällaista kokemusta, mitä mä olin sieltä Marjan kurssilta saanut. Ja nauru, joka oli mulle se juttu, että mä koin, että tällä tavalla me saatiin niin kuin todella niin kuin matalalla kynnyksellä, ilman että ihmistä täytyy valita tulla jonnekin improvisaatiokurssille tai teatteri-ilmaisukurssille, niin se on niin kuin liian korkea kynnys jo pelkästään siinä ajattelussa, että mun pitäisi jotenkin tässä nyt niin kuin esiintyä ilmaista. Niin nauru, joka oli semmoinen, että no se nauru. Tottahan toki, niin kuin me tiedetään, niin se jooga-sana siellä perässä jollekin tuottaa vähän hankaluuksia, mutta senkin, kun mä, sitten niin kun me puhutaan tästä naurutreenaamisesta tai naurulihasten treenaamisesta tai ylipäätänsä vaan yhdessä nauraamisesta, niin se jotenkin niin kun madaltaa sitä kynnystä. Naurujooga on ollut mulle se tapa, kun Marja Korhoselle oli niin kun tapa jakaa sitä hänen sanomaansa, niin mulle naurujooga on ollut se tapa ja hirveän tärkeä, siis ihan semmoinen, niin kun, että se on niin yksinkertaista tulla yhteen, antaa itsellensä luvan nauraa, helppoja harjoituksia tehden. Ja sitten kun omalla tavallaan mennään siihen, että se otetaan vaan se ydin sieltä, niin sitten me voidaan vaan heittäytyä selinmakulle ja alkaa nauraa, niin kuin naurumeditaatio-osiossa naurujoogassa tehdään. Niinpä. Mä en ole koskaan ollut naurujoogassa.
Ja mä en tiedä oikeasti, siis mun ainoa, siis, no nyt mä oon totta kai tutustunut naurujoukaan enempi nyt tämän kirjan myötä, mutta siis se, että jos ajatellaan nytten tämänkin videon katsojia ja muita vastaavia, niin jos tämmöinen tallukka tulee tämän naurujouka tunnille, niin mitä sen pitää niinku tehdä? Mitä se, niinku, varsinkin jos on vähän ujo, niin kuin minäkin, on kovin ujo, ja tuota, on vähän silleen, niin kuin, että minua vähän jänskää. Niin miten sä voisit rohkaista, että miten sinne kannattaa tulla, mitä kannattaa laittaa päälle, onko se sitten silleen, niin kuin, että rupeat, tämä on ihan kringee, apua, mitä mä voin tehdä? Mä tekisi mieli hiukan, vaikka naurujoukaanhan ei kuulu nämä niin kuin vitsiväännöt ollenkaan, mutta että kuule, mene mun verkkosivuille ja sitten siellä on se kauppa, niin sieltä sä voit ostaa sellaisen naurupuseron, se on vaan 350, ja sitten naurukengät ja nauruhousut ja naurulippis, niin jos sä otat, niin se on semmoinen 1580 se koko asu, mutta voin kertoa, että sitten kyllä naurattaa tosi hyvin. Että menisikö läpi, että joo, ei kuule hätää, että kuule ostat ne naurukuteet vaan kuule, niin sit lähtee. Eli mä tarkoitankin sillä, että kun ei todella, me ei tarvita mitään. Eli kun ei tarvita mitään erityistä vaatetusta, että jos se on ihan ehkä kireempiä niin kuin pöksyjä laita, että sille, että kiristää vatsan kohdalta, niin se ehkä on ainoa. Mutta se, että kun ei ole pakko nauraa, et monestikin mä sanon sitä, että tuu sellaisena kuin sä oot ja oot sitten millä tuulella oot, ei ole väliä. Eli naurujoukassa, kun ei ole pakko nauraa, kun se on niinku se lähtö, niin sitten sulla on niinku mahdollisuus nauraa, mutta siihenkään ei ole sellainen, niinku, että tähän niinku tähdätään ja tämä on nyt se, niinku se lopputulema. Että mulla on ollut ihmisiä, jotka tulee sinne ja mun mielestä ei ne edes niinku naura kauheasti, mutta niiden mielestä niillä on ollut ehkä ihan niinku maailman hauskinta ikinä. Ja mä en niinku tajuan, että se onkin sellainen sisäinen tila. Että mulle se ei ole näyttänyt ulkopuolisesti ollenkaan, että niillä olisi ollut kivaa. Että mä oon ajatellut, että no voi, että ne ei nyt ehkä saanutkaan niin paljon irti kuin mä olisin halunnut ja suonut heille. Mutta niiden mielestä on ollut tosi kiva. Eli se, että me itse tehdään niinku aikamoinen kynnys sille ja luodaan sitä kuvaa siitä, että miten meidän pitäisi siellä käyttäytyä, niin sanotaan näin, että toi on ollut aika vapauttava, kun sanoo, niin kuin, että tällä ei ole pakko nauraa. Niin. Mutta että tosin totta kai on sellainen, mulle se on aina se, että kun mä kohtaan ihmiset ja kohtaan mä ne nyt sitten vaikka tässä verkon kautta tai kohtaan mä ne sitten siellä livenä, niin mä myöskin voisi sanoa, että aistin ihmisiä siis sillä tavalla, että ja katon niiden kehon kieltä vähän, miten ne siellä on ja liikkuu ja näin. Ja sillä tavalla sanon sellaisia asioita, mikä omalla tavallaan musta nousee, kun mä katon niitä ihmisiä. Mutta tämä on vaan semmoinen, niin kuin, jos mä nostan sen yhden asian, niin mä sanon, että täällä ei tarvitse suorittaa, että täällä voi olla just niin kuin, ja täältä saa poistua, ja saa aina tulla takaisin, ja mä voisin sanoa, että haluan tarjoilla nämä helpot harjoitukset turvallisesti ja silleen mukavasti, että sun on helppo lähteä kokeilemaan. Luon sitä kynnystä niin kuin jotenkin, niin kuin, että jos itse on luonut sen kynnyksen tänne, niin omalla puheella, olemuksellani, teoillani, sanoillani niin kuin madallan sitä kynnystä mahdollisuuksien mukaan. Ja niin. Sitten joskus mä saatan pitää vähän kierrostakin joskus ja sanoa, että vähän fiiliskierrostakin, että millä fiiliksellä tässä hetkessä ja sano yksi ajatus, mikä on vaikka siellä. Niin kuin, et ne vähän aina vaihtelee, mutta joo. Näin. Niin justiin. Mutta onko sitten, niin kuin, miten se sitten rakentuu se, niin kuin, se naurujouka? Onko siinä aina tietty, että se menee aina tietyllä tavalla vai onko sitten, niin kuin, että se on aina ihan... niin kuin yksilöllinen kerta. Jokainen kerta on uusi. No, periaatteessa joo, mutta että jos nyt sanotaan, että on tällainen perusnaurujoukasessio,
mulle perusnauru, joka sessio on aika pitkälle sellainen, nyt sanotaan, että jos on niin kuin live-ryhmä, niin kyllä mä sen 1,5 tuntia mielellään otan siihen aikaa. Eli tehdään lämmittäviä harjoituksia, jotta saadaan se mieli ja keho, voisi sanoa, että vähän viritettyä sille nauruntaajuudelle. Helppoja harjoituksia, jotka ei ole vielä tällaisia niin kuin naurujoukan harjoituksia. Sitten lähdetään tekemään naurujoukan harjoituksia, joissa tehdään hengitysharjoituksia, tämmöisiä taputuksia ja sitten nauruharjoituksia. Hyvin lyhkäisiä, johon sit liitetään se tietoisesti aloitettu naurun äänteen tekeminen. Tämä on nyt oikein tällainen niin kuin ajateltu ja pilkottu, että no mitä se nyt sitten on. Liitetään sillä hetkellä oleva naurun äänne. Ja mä tässäkin ehkä, niin kuin, kun mä sanon sen näin, että tietoisesti aloitettu naurun äänteen tekeminen, niin se on tietoisesti valittu. Mä oon valinnut, että mä päästän itsestäni ha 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 he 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 hi hi hi. Et se voi olla vaikka hyvin robottimainenkin. Et se ei ole se, niin kuin se tarkoitus, että pyritään johonkin spontaaniin nauruun. Ei, vaan päästetään sitä naurun äänettä vaan ha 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 he he he. Niin sieltä se, niin kuin se oma lähtee käynnistymään. Sen jälkeen, kun ollaan, voisi sanoa, että tämä osio siinä naurujoukassa käyty, niin sitten lähdetään useastikin tehdä naurumeditaatio pääsääntöisesti näissä pidemmissä sessioissa. Eli joko tuoleilla tai sitten lattialle mennään alustojen päälle makoilemaan ja siellä tehdään vapaa nauru. Eli voisi sanoa, että annetaan sen naurun lähteä tulemaan ja taas siinä määrin, kun se on tullakseen. Ja se kumminkin se semmoinen ryhmän tuki, se ääni varsinkin, kun kuulee toisten naurua ja näkee toiset nauramassa, niin sehän stimuloi myös itsessä myös tätä omaa naurun tulemista. Ja sitten useastikin otan aina sille edes lyhyen ajan, jos on ollut hirveästi naurua, niin kumminkin semmoinen edes pienikin aika silleen, että otetaan niin kuin vastapainoksi rentoutumista. Eli ohjaan sanallisen syvärentoutuksen siihen ja sitten mä tykkään siitä osiosta, kun mä saan peitellä ihmiset fleece-peittojen alle sinne rentoutumaan, niin musta se on ihanaa, koska kuka aikuista ihmistä niin kuin peittelee enää muuta kuin ehkä sairaalassa joku ja joskus tuskin sielläkään. Että jotenkin sellainen, ja sitten tehdään, kun sieltä vielä ylös päästään, kömmitään, niin sitten tehdään loppuharjoitukset ja vahvistetaan jotenkin sen yhteisen naurukokemuksen tunnelmaa ja jotenkin sellaista, ja kiitetään, se on se ihan vihon viimeinen harjoitus, että kiitetään toisia siitä, että ollaan saatu nauraa yhdessä. Ja se on hirveän tärkeää, että se sellainen, katsotaan niin kuin kunnolla ihmisiä ja kiitetään. Ja se on oikeastaan sellainen niin kuin perusnauru, joka sessio, mitä tykkään ohjata, ja sitten välillä saatan kyllä tehdä vähän vaihtelevia harjoituksia ja sen semmoisia, mutta tämä on semmoinen niin kuin perusrunko. Kyllä, samaa runkoa minäkin noudatan, koska olen Essiltä sen oppilas. Hyvä oppilas. Kyllä mä olen niin ylpeä susta, Tari. Et niin kuin ope on sanonut. Hei, otetaanko tähän väliin ihan, että Laurakin pääsee vähän nyt fiilikseen. Ollaanhan me tuolla jotakin tehty kirjan puitteissakin, mutta otetaanpas nyt tässä sellainen pieni pari sellaista nauruharjoitusta, niin ja saadaan sitten nämä videon katsojatkin vähän fiiliksiin, että mitä se naurujooga nyt sitten oikeasti on. Anna palaa, Essi. Okei. No hei, otetaan ensin syvä hengitys niin, että vaikka meidän käsiä nyt ei tässä näy, niin sisään hengityksellä tätä etukautta näin. Otetaan tänne, hengitetään ja sitten puhalletaan suu kautta ulos ja vapautetaan ne kädet sinne alas. Ja sitten tämä sisään se hengitetään ja kädet pidetään siellä sitä hengitystä ja no otetaan se vielä se kolmas kerta. Hengitys sisään ja hengitys ulos.
Ja nyt otetaan se sama, mutta nyt annetaankin sen naurun tulla ja hyvin sellainen niin kuin lepposasti. Ei yhtään väkisi eikä pusertain. Eli sisähengitys. Ja sitten lasken 3, 1, 2, 3 ja sitten... Ja otetaan uudestaan, napataan se, naurutaan sinne. Ja 1, 2, 3 ja... Hyvä. Sitten vähän ravistellaan. Ja päästetään tänään. Ja huokasta. Hei, sitten kun me katsellaan tässä toisiamme, niin eihän me voida mitään muuta kuin ihastella ja olla ihan sillä tavalla, niin että voi ei kun ihana. Niin sitten otetaan samalla kädet tänne näin että, ja sanotaan, että voi ei. Ja sitten katsotaan toisiamme. Ihana. Voi ei. Ja sitten otetaan uudestaan taas kädet ja ihastellaan näin ja voi. Voi ei. Ihana. Otetaan kolmas kerta ja sitten kun on niin ihana, niin laitetaan kädet tähän kasvolle, että voi ei. Voi ei. Sitten otetaan nämä taputukset ja taputellaan ja sanotaan samalla ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, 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 ha, ha, ha. Kädet ylös, joo! Ihan pakko ottaa tämä hyvä, hyvä minä-harjoitus, eli kädet yhteen 2 kertaa. Hyvä, hyvä. Peukut tuplana. Minä. Joo! Otetaan se energisempi versio heti perään, että hyvä, hyvä, minä. Joo! Hyvä. Hei, sitten, koska mä otin tuossa alussa jo, niin jotenkin tämä on niin semmoinen yksinkertainen, että kun voisi sanoa, että ainahan me katsellaan näiden omien rillien kautta tätä maailmaa, ja nyt jos tuntuu, että ei vielä oikein näe kunnolla, niin nämä putsarit oli aika kivat, näistä mä tykkään, ja sitten, ja sitten vähän putsaa, niin näkee taas paremmin, ja naurikin tulee paremmin, ja vielä. Tosi hyvä. Ja sitten otetaan taputukset, mutta nyt otetaankin äännettömät taputukset, mutta ilmeet on sitäkin niin kuin isommat lähtee nyt. Eli onko siellä koira vai kissa siellä yrittää pussata sut hengiltä? Koira, joo, koira. Näin se on. Hei, sitten ehdottomasti heti perään tää hyvä, hyvä, sinä. Ja nythän me opetellaan kuvaruutuja, niin sitten osoitellaan täällä näin. Eli lähtee hyvä, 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 sinä! Joo! No sit jotain seuraavaa kuvaruutua. Hyvä, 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 hyvä. Joo. Jos et ole itse vielä osoittanut ne nyt seuraavaksi itselle. Hyvä, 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 sinä. Joo. Juuri näin, hyvä. Ja hei,
otetaan, kuulkaas, noi naurunapsut tähän niinku perään. Ja tämä hommahan on siitä, että mä aina sanonkin, että tällä ei mitään alkoholin kanssa tekemistä, vaikka napsuista puhutaankin, vaan tämä on vaan semmoinen niinku tymäkkä naurunapsu siis silleen, että pääsee niinku suoraan asiaan. Eli kaadetaan tuolta näin ja sanotaan sama, että oota, apua, ette voi uskoa, täällä on joku punkkimussa. Punkkinauru! Otin tänne. Joo, tiedätte mistä se oli? Tästä munkin koira kävi tuossa noin. Ei voi keksiä mitään muuta. Juh. Mutta se meni jo. Se on nyt tuolla paperin sisässä. Heippa! Otetaan naurunapsu. Eli täältä kaadetaan ja sanotaan näin, että ee. Ja sitten toisaalta ee. Ja sitten suoraan tästä näin. Just, no niin, hyvä. Mutta otetaan yhtä aikaa ja pistetään hei nämä mukiset tähän näin, että nähdään kaikki näin, niin se saadaan efektiä vähän enempi tähän hommaan. Eli oikein napakasti lähtee nyt, eli Hyvä. Ei muuta kuin lisää, vaan näitä voi vetää ihan mielimäärin lähtee. No kerta kiellon päälle, kun Suomessa ollaan lähtenyt. Ja hei, sitten otetaan tällainen, että kädet nousee etukautta tuonne ihan tuonne ylös. Ja otetaan nenän kautta hengitys. Ja sitten oikein napakka mä näytän se, että ne kädet tulee niin kuin näin. Niin sanotaan yes ja naurua. Eli lähtee nyt yes! Ja uudestaan kädet etukautta. Ja yes! Kolmas kerta vielä, kun tää oli niin kiva. Lähtee nyt. Yes! Hei, otetaan nämä taputukset, vaikka ollaankin ei pysty tätä hirveästi pyrstöä heiluttelemaan, mutta muuten voi heilutella tässä. Eli se menee näin, että ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, ha, ha. Niin voi vaan heilutella näin. Ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, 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 ho, ho, ha, ha, ha. Joo! Hei! Ihan nyt on kyllä pakko ottaa tähän tämä hyvä me. Eli se menee niin, että kaksi kertaa käsiä yhteen ja sitten taas tuohon kuvaruudulle näyttää meidän kädet näin, että hyvä. Ja sitten näin, me. Että näkyy, joo, hyvä, me. Ja sitten joo, tuonne ylös. Hyvä. Energinen versio lähtee nyt. Hyvä, me. Joo! Ja vielä energisempi. Hyvä, me. Joo. Ja vielä kolmas kerta. Hyvä, me. Joo. Loistavaa. Koira rupesi ulvomaan mukana. Raukka siellä, nyssi sekos. Äiti, mikä sun on? Joo. Niin. Olisiko tässä ajan puitteissa, en tiedä vielä. Joo, kyllä. Kiitos. Tämä oli erinomainen tuokio, niin saatiin pienet naurupläjäykset nyt sitten ja esimerkit naurujookasta siitä, että miten tätä voi myöskin netissä tehdä, eli tälleen verkossa. Niin, kyllä. Mutta ihan hyvä, että muutenhan mennään livenä ja vähän energisempi meininki on kyllä kieltämättä silloin, kun livenä tehdään. Että pitää ottaa vettä tähän, jos on siellä. Mutta Essi, vielä niin siitä, että mitä kaikkia hyötyjä sä koet, että naurujookasta on ihmisille, että miksi niin kuin esimerkiksi yritysten kannattaisi tilata naurujookaa? Joo. Kesken tuota kysymystä ja mä rupesin miettimään ja ajattelemaan mä ajattelen silleesti, että
että se hyöty niin kuin itselle, että lähdetään siitä hyödystä itselle ensin, no varsinkin jos nyt löytää itsensä sellainen niin kuin synkistelemästä tai jotenkin on ihan niin kuin semmoinen epätoivoinen ja, tai jotenkin energitön olo tai näin, niin jotenkin, että antaa itsellensä mahdollisuuden niin kuin kurkistaa taas sinne niin kuin nauruovesta, että koska se olotila, kumminkin meidän keho rupeaa tuottamaan kaiken näköisiä sanotaan, että silloin kun synkistellään, niin siellä on nämä kortisolit, kumminkin tasot nousee, stressitasot nousee, että tämä on, niin kuin, tämä on kumminkin niin kuin sairastuttava tila. Ja silloin kaikki pöpöt hyppii paremmin niin kuin meihin kiinni ja näin. Niin jotenkin se, että se hyöty siitä, että vaikka se nauru ei ole tarkoituskaan niin kuin muuttaa, että yhtäkkiä kaikki on niin kuin aurinkoista ja laskutkin on niin kuin maksaantunut niin kuin itsestään jostain syystä, kun on vaan nauranut. Ja jotenkin kaikki on vaan niin kuin ihanaa ja oma niin kuin avomieskin on jotenkin muuttunut ja näin. Niin se ei ehkä niin kuin ihan, sitä se ei todellakaan tarkoita, mutta että se meidän oma suhtautuminen, että me pystytään siihen vaikuttamaan, miten se työpaikalla näkee, sit kun on vähän enempi porukkaa, ja, niin se on sydämen kieli. Että nauraminen on ehdottomasti sydämen kieli. Ja se, että koska työpaikalla varsinkin ollaan niin kuin täällä Nupin kanssa tekemisissä niin paljon, puhutaan asiaa, puhutaan ehkä vakavia asioita, budjetteja ja kaikkea, niin jotenkin me ollaan niin kuin täällä pään tasolla niin paljon. Niin sitten se, että kun ihmiset antaakin sen naurun ja vaan sen pure naurun, ja ehkä sen tai itse ajattelen, että nauraminen on kumminkin sen leikkiasenteen aktivoimista meissä ja semmoisen niin kuin hulluttelijan, ja mä sanon, että pöljäily on parasta, niin sellaisen niin kuin sisäisen leikkiän, pöljäilijän, sillä annetaan niin kuin enempi tilaa, ja sitten kun kaikki muutkin näyttää sen oman pöljäilijänsä siellä, niin jotenkin se tuo meitä niin kuin inhimillisemmäksi. Niin se, että se sosiaalinen kontakti vahvistuu, musta se vahvistuu silloin, kun ihminen uskaltaa rohkeasti näyttää erilaisia puolia itsestänsä. Et siihen tulee niinku ihan toisenlainen tatsi ja ymmärrys. Et se, mitä mä oon kuullut, kun niinku yritykset on sanonut, että yksikin sanoi, mulla oli sellainen hyvin miesvaltainen niinku porukka, ja se oli perjantaina, kun meillä oli tämä keikka, niin sanoi, että meillä on tosi hyvä kyllä niinku yhteishenki, ja kaikki tekee, ja kukaan ei nutise ja natise eikä rutise, mutta tämä yksi henkilö, joka on aina hyvin ihan ok, positiivinen tai jotenkin näin, mutta hän ei hymyile. Niin sen seurauksena, sen naurujoukan seurauksena, kun hän oli maanantaina tullut sitten töihin, niin tämä tilaaja sanoi, että hän oli ihan lentää persuksilleen, kun tämä ensimmäisenä tämä mies hymyili. Ja oli hän silleen, hei, ja niin kuin, että jotain hänessä oli niin kuin tapahtunut. Niin jotenkin mä koen, että, tai ainakin kuvittelin, että tämä naurujoka oli tietyllä tavalla antanut tälle henkilölle sen mahdollisuuden näyttää itsestänsä, koska minun ohjauksessani itsestänsä jotain toista sellaista puolta, mikä on niin hirveän tärkeä ja inhimillinen puoli, jota hän ei sitten osannut siinä enää siinä työpaikalla näyttää, niin tämä ovi oli avautunut ja tämä, niin kuin tämä tilaaja sanoi, että kyllä se tuli heti sellainen olo, niin kuin, että mä niin kuin tunnen nyt tota henkilöä paremmin. Se on jotenkin täällä sydänalassa enemmän. Se on hirveän tärkeää, että me ollaan täällä sydänalassa, että se ei olisi vaan aina täällä pääkopassa. Että ihan siis semmoisen nostan, semmoisen sosiaalisen liiman tai avautumisen toiselle ja rohkeuden. Että itse koin silloin, kun kävin ensimmäisen koulutuksen, niin sen viikonlopun jälkeen, kun mä sieltä Tukholmasta tulin, niin mä muistan, kun mä sen lentokentän vielä olin ja mä ajattelin, että mulla oli niin kamalan rohkea olo. Mulla oli jotenkin siis hirveän rohkea olo ja semmoinen, että mä olisin voinut mennä vaan niin kuin ihan kenen kanssa vaan tosta vaan niin kuin juttelemaan ja jotenkin ja silleen, hei, nauretaanko? Ei tarvitse edes keskustella sen enempää, kun mä naurettaisiin vaan. et sen mä ajattelin, että jotenkin semmoinen mun sydänala oli todella auennut sen, niin kuin sen viikonlopun aikana. Joo, ja mulla on ihan just noita vastaavia kokemuksia, ja mulle on jäänyt yksi
naurujooga-keikka niin kuin ehdottomasti mieleen niin kuin numero ykkösenä oli, kun mä olin vetämässä työttömien ryhmälle. Ja siellä oli muutama mies, ja sit siellä oli, se ei ollut kauhean iso porukka, mutta joka tapauksessa yksi mies tuli halaamaan minuun sen jälkeen. Ja sanoi mulle, että kiitos, hän ei muista, milloin hän olisi nauranut näin paljon. Niin se oli oikeasti ihan järisyttävän koskettava kokemus. Koska se tuli todella aidosti sieltä, että se tuli niin kuin tältä alalta sieltä. Kyllä. Siellä sellainen. Mulla on itsellä, itse asiassa muistan kanssa aika alkuajoilta, niin oli SPR:n tällainen Lohjalla oli semmoinen ryhmä, missä oli vapaaehtoisia ja siellä naurettiin kanssa, oltiin lattialla ja naurettiin ja näin. Ja sieltä tuli kanssa yksi rouva naurujen jälkeen ja sanoin, että kiitos, että mitäs tässä nyt oikein niin kuin tapahtuu, että onpas niin kuin järisyttävä fiilis tämän jälkeen. Hänellä oli siis tapahtunut elämässään menetys. Hänen lapsensa oli kuollut joitakin vuosia aiemmin ja sanoi, että sen jälkeen niin hän ei niin kuin ole päässyt oikein siihen nauramiseen ikinä enää niin kuin sen jälkeen takaisin. Että se ei ole saanut siitä, niin kuin sitä kokemusta. Ja se oli mulle semmoinen, niin kuin kanssa semmoinen hyvin koskettava, koska sanoin, että wow, niin kuin, että ai niin, tätä tämä nauraminen oli. Että jotenkin, että kun se naurujoukassa kaikki niin kuin tuki sillä omalla nauramisellaan, niin sitten se sanoi, että hän niin kuin imastui sinne mukaan, ja se oli ihan mieletöntä niin kuin kokea tällainen niin kuin naurun tunnelma, ja sanoin, että jotenkin ihan kotiin olisi tullut. Ja tätä samaa lausetta mä oon kanssa käyttänyt, että silloin kun mä naurujoukan löysin ja sen nauramisen, niin mulla oli sellainen olo, kun mä olisin jotenkin kotiin tullut. Silleen niin kuin semmoisen kosketuksen, ja se kotiin ehkä, kotikosketus, niin mä sanoisin, että se oli vielä semmoinen jotenkin mulle sellainen ajatus, että kun se on meille siellä ihan vauvana pienenä, kun se aktivoituu siinä pari kuukautta vanhana, me niin kuin naurahdetaan ensimmäisen kerran, niin se on hyvin semmoinen oraalinen kokemus tietyllä tavalla, että sehän on niitä meidän niin kuin sellaisia, niin kuin että olemme olemassa ja elossa, ja viestimme myös sillä naurulla sille sitten näille aikuisille, jotka pitää meistä huolta, niin se on niin syvä kokemus, että sitä ei olisi jotenkin niin kuin sitä jotenkin niin kuin tajua, ja naurujoukassa, kun sille ei ole sit taas se vitsin vääntäminen, ei ole niin kuin se pääasia, tai jotenkin, että lähdetään sillä, että jotenkin me pitäisi älyllisesti kauheasti tajuta, niin me monestikin päästään sinne niin kuin hyvin niin kuin syviin vauvanaurukokemuksiin. Ja näin mulla on ainakin käynyt, että mulla on jopa tullut sulle mielikuva siitä, että mä olen ihan kuin vaisin niin kuin vauva, joka on selinpakulla näin ja jalat ja kädet ilmassa ja nauraa. Totta tai ei, mutta että se jotenkin uskoisin, että tällä naisella ihan yhtä lailla niin se semmoinen niin kuin syvä kosketus taas siihen meidän syvimpään olemukseemme ja siihen syvään meissä olevaan niin kuin nauruun, niin se on aikamoinen kokemus. Kyllä. Eli kannattaa, suositellaan sitten kaikkien kokeilemaan ainakin naurujoukaa. Että niin, Laura, sinäkin. Niin, minäkin. Ai. Täältä rupeaa löytymään jostain naurujoukaa. Pitäköhän Vaasassa pitää naurujoukaa, että kyllä ne avautuvat kohta, että kohta päästään irti ja päästään kanssa nauramaan. Mutta onneksi meillä on nyt sitten tämä kirja, mistä sitten voi tehdä kaikenlaisia nauruharjoituksia. Kyllä. Niin. Ja ne lukuisat videot, joita ollaan tehnyt, näitä pääsee sitten. Mutta mä ajattelen, Laura, niin kuin jotenkin sua, että kun sulla on se, niin kun se nauru on jo niin sulla semmoinen hersyvä ja olemassa oleva, ja se on kuuluu siihen sun niin kuin elämään ja arkeen ja näin, niin jotenkin se, mitä ajattelisin, että muutenhan, mitä sulla nyt tarvitsisi niin tulla naurujoukaan, kun monesti mäkin aina kuulee sitä, että mä oon jo tosi hyvä niin kuin nauramaan ja mä nauran paljon. Niin mä aina ajattelen sen, mutta että se,
että tuu antaa se sun naurulahja sitten muille. Kyllä. Eli tuolla tavalla, että se jakaminen, ehkä siinä onkin se semmoinen, että sä pääset sellaiseen tilanteeseen ja kokemukseen, missä sä voit nauraa ilman sitä syytä ja kokea sen just sen semmoisen sydämen avautumisen niiden toisten kanssa. Ja jos on vielä sellainen nauru, joka sessio, että siinä on aikaa jäädä ehkä sinne, juttelee hetkeksi aikaa ja jakaa sitä omaa kokemusta, niin ne on hirveän kanssa ihania hetkiä, kun sitten sieltä jotenkin sieltä syvästä kokemuksesta niin lähtee pulppuamaan kaikkea. Ja sitten se, että kun mä heti, että no niin kuin tuutte naurujokaan, niin taivas aukeaa ja kaikki on ihanaa, niin voi olla, että joutuu käymään ehkä parisen kertaa ennen kuin voisi sanoa, että nämä muurit murtuu siellä, koska nehän on niitä ajatusmuureja kumminkin loppupeleissä. Ja sitten se, että jollekin voi olla vaikka hankalalta tuntuukin jotenkin niin kuin, antaa se oma intiimi naurunsa niin kuin jakoon, että olla niin avoimena siinä toisten niin kuin kanssa, vaikka pitäisi itseänsä hyvinkin avoimena ihmisenä, että ne on aina niin kuin ryhmätilanteet, voi jo ihan pelkästään jännittää joitakin, mutta kyllä mä sanoisin sen, että näiden kokemusten, mitä mullakin on ollut ja erilaisten ryhmien kanssa, niin useasti se ihminen, joka on ollut eka silleen, niin kuin, että saaks sä et lähteä kesken pois ja mä en nyt oikein tiedä, kun mulla on vähän kiire, että hän saa lähteä pois, jos rupeaa vaikka ahistamaan. Niin sitten kun jotenkin hän onkin niin kuin valinnut ja uskaltanut tulla siihen ryhmään mukaan ja todella niin kuin avautua ja heittäytyä, niin sitten se on se ensimmäinen, joka kyselee niin kuin jatkokurssia. Joo, kyllä. Näin se monta kertaa on. Hei, kerro vielä Essi minkä ikäisille sä oot vetänyt naurujookaa? Kyllähän mä nyt oon aika monen ikäisille, että sitten on ollut tietenkin sekaryhmiä, jossa on ollut niin kuin 2 viikkoa vanha lapsi mukana, että hän on ollut siellä ihan suuna päänä, no ei vaskaan, mutta siis että on ollut tosiaan näitä volttariryhmiä tai jotain tällaisia niin kuin perheen kesken olevia niin kuin sukukokouksia, mihin sitten mut on kutsuttu, niin siellä on ollut kyllä kaikenikäisiä. Ja varmaan vanhimmat niin on ollut kyllä jotain 90-vuotiaita tai jotain, että siellä ollaan menty. Mutta et ei ole ollut, siis on ollut totta kai niin kuin senioriryhmiäkin ja näin, mutta et he on ollut aika pitkälle sitten sanotaan siinä 70-80 niin kuin korvilla useastikin, hyvin eri ikäisten kanssa, että on ollut sitten ihan niin kuin lapsiryhmienkin kanssa, että on ollut ihan pikkusia, mutta niin kuin tarha-ikäisiä ja näin, mutta että kyllähän se niin kuin, jos lapsena naurattaa ja sitten seniorinakin naurattaa, niin sitten se välimaastoporukka, niin se kai se sitä niin kuin eniten kumminkin niin kuin tarvitsi. Jos nyt näin sanotaan, että tarvii, että saa sitten itse määritellä, että tarviiko, mutta että jotenkin niin kuin kyllä naurujoukassa ajattelen sitä, että ehkä se rikkaus on just ollut siinä näissä sekaryhmissä, ja sitten kun on järjestänyt just jossain puistossa tai joskus, ja sitten sinne on tullut niin kuin eri-ikäisiä ihmisiä, niin varmaan se kokemus siitä, että eri-ikäiset ihmiset voivat nauraa yhdessä toisten kanssa oikeasti, ihan aidosti, ja kun se on se sydämen kieli, ja se on se semmoinen nauru, mikä ei tarvi sitä älyllistä ajattelua ja vitsin vääntöä, niin se on ollut kyllä ihan niin kuin herkullisempia niin kuin hetkiä, voisi sanoa, ja varsinkin noiden senioreiden kanssa, koska lapset nyt muutenkin nauraa, niitä näkee nauravaisia lapsia, mutta oikein sellainen, että nauretaan jonkun mummun tai papan kanssa tuolla noin, ja sitten vielä kiittelee siitä, että kun oli niin hauskaa, ja en muista, milloin olisin naurannut näin paljon. Että. Joo. Eli rohkeasti vaan kaikki naurujookaa, kokeilemaan naurujookaa. Niin, että etenkin, että jos huomaat itselle tekee hirveän kynnyksen siitä, ja että nyt mun pitäisi mennä siitä, niin aina niin kuin muistutan edelleenkin, että sinne voi tulla, että vaikka olisi ihan paskin päivä ikinä,
niin voi tulla. Ja just silloin onkin aika hyvä huomata että miten se olotila muuttuu. Että voisin niin kuin pistää ihan pääni pantiksi, että ihan varmasti se olotila jos sanoisin parempaa, mutta sanotaan, että varmaan sinne just sen takia tulee, että haluaisi nauraa, ja jos ei paljon naurata, niin uskoisin, että siinä ainakin jonkun asteisesti siihen nauruun pääsee käsiksi. Kyllä. Ryhmän tuki on aina. Sitä ei voi väheksyä ikinä. Joo, kyllä. Mutta vitsi, meillä on ollut, kuulkaa, lähes tunti tässä nyt on vierähtänyt ja on ollut kyllä hyvin, hyvin, hyvin mielenkiintoinen ja mukava hetki, Essi, sun kanssa. Että kiitos siitä, että sä oot kirjassa mukana. Naurattava elämä -kirjaa saa tilata osoitteesta naurattavaelämä.fi kautta kirja, ja sitä pitäisi löytyä kirjakaupoista ja kirjastoistakin, ja jos ei löydy, niin pistäkää ehdottomasti viestiä, että ei löydy, niin laitetaan viestiä eteenpäin, että varmasti löytyy. Niin. Ja kyllä mä nyt haluan sit loppuun, niin kuin vaikka on sitä sanonutkin jossakin ja oot maininnutkin siitä, mutta et jotenkin tässä kirjasta kyllä, että yllätti mut niin kuin monimuotoisuudellaan. Että se oli semmoinen ensimmäinen asia, mitä mä Tarjallekin sanoin, että tämän kirjan niin kuin monimuotoisuus siitä, että se ei ole vaan sitä, että jotenkin sitä faktaa, koska niin paljon aina sitä faktaa näinä vuosina, kun muakin on haastateltu, niin aina se, että no mitä se nauru tekee, ja niin kuin, näin jotenkin täällä tulee kumminkin sitten nämä tähtivieraiden niin kuin henkilökohtaiset kokemukset ja kaikki, niin se on niin kuin kiva lukea. Että siellä on oikeasti niinku ihmisiä, että siellä ei ole vain joku tiedemiesten niinku tutkimuksia jostakin. Minusta se olisi niinku jotenkin vähän tylsää. Että, se on ihan, että sitäkin on, niin sekin on hyvä vastapaino sit sille, että kumminkin me halutaan sitä samaistuvuutta, että me pystytään niinku samaistumaan ja löytämään sitä siihen omaan elämään. Ja sitten se tarina oli myös kauhean ihana, että tykkäsin siitä. Mutta no, en mä nyt kerro, mikä se tarina on. Hyvä tarinan kertoja. Ja sitten ne runot ja kaikki nämä jotenkin. Onhan tää kyllä niin muhkea ja juicy paketti. Kiitos, Essikin. Kyllä. Ja sitten naurupodcastia kannattaa käydä kuuntelemassa Suplassa, että siellä on nyt 20 osaa, wow. Mitä voi käydä kuuntelemassa. Että kyllä on laidasta laitaa ihmisiä ja muun muassa Essiturinoita voi käydä sieltä lisää kuuntelemassa. Ja siellä on Toni Tanderfelttiä ja on Tommi Läntistä ja on Arja Korisevaa ja... Et ehdottomasti kannattaa käydä kuuntelemassa. Ja se löytyy supla.fi kautta ohjelmat kautta naurupodcast. Niin. Ja kyllä se Aira Samuliin, niin kyllä se on mun mielestä, se on niin kova mimmi, että... Kyllä, ehdottomasti Aira Samuliin, kyllä. Mutta hei, kiitos, Essi, kiitos! Hyvä sinä, Essi! Sä oot kyllä ihan... supermimmi kyllä tässä nauruhommassa, että kiitos kun annoit mulle naurukärpäsen kunnon puraisun. Sä olit se naurukärpäinen, joka puraisi minua oikein urakalla, niin tällaista sitten syntyy. Mut että kiitos tosi kovasti ja kiitos kaikille katselijoille, kiitos kun olette jaksaneet näin pitkälle, niin tavataan taas ensi viikolla erilaisissa merkeissä. Moikka! Heippa!